kerrohan vähän, että minkälainen on sun pelityyli? Jaa. Tässä on tietysti kaikenlaisia pelityylejä meikäläisen olemassa, mutta varmaan perusvoittaja, voittaja ja kaksari. Mä pelaan aina siten, että mä vältän noita niin sanottuja ennakkosuosikkeja, että jos ollaan kerran pelaamaan tultu, niin vedetään vähän riskillä. Ehkä sen takia tässä on persauki joutunut sitten olemaankin. Miten sä sitten valitset sen hevosen, millä sä aiot pelata? Mä oon sen verran pitkään ollut ravihommissa kuitenkin mukaan, aina käynyt pelaamassa. Mulla on tietty tunne ja tiedän ohjastajia ja tunneohjastajia ja hevosiakin totta kai. Et mulla varmaan lähtee myös sitä kautta, mutta myös intuitiolla pärjää aika pitkälle. Et mä aina meidän ravipussissakin kerron ihmisille, että pelatkaa sitä hevosta, minkä nimi kuulostaa hauskalta. Se on uskomatonta, kuinka monta kertaa voitto sieltä voi tulla. Milloin sä oot hävinnyt eniten? Ja sitten taas vastaavasti niin voittanut eniten. No tässä nyt on tietysti joka kerta vähän hävitty, kuten huomaatte tässä, niin paskaa luodaan, että jostain täytyy tämän päivän petsirahat saada, mutta varmaan se oli Mikkelissä pari vuotta takaperin, kun olen reippaammin hävinnyt. Silloin tuli semmoinen 1000 euroa tukkaan, eli takaiskuna, ja voitto on siinä samaa luokkaa, ehkä 2000 paremmalla puolella kuitenkin. Mulla on ollut kimppahevonen. No ei ole edes ollut, vaan on tällä hetkellä. Että kyllä ai, se on vieläkin. On vieläkin, eihän siitä mihinkään. Itse asiassa täytyy nyt vähän kehuskella, se on IP-lento ja oli muuten ravikuningas viimeksi. Okei, eli se ihan hyvin pärjää. Kohtuullisesti. Mitenkäs sitten tuommoisella kimppahevosella tienaa? Ei kimppahevosella näin suuressa kimpassa, missä mä oon juurikaan tienaa, mutta se ei ole tarkoituskaan. Siinä on niin kuin yhdessäolon tekemistä ja meininkiä ja kierrellä vähän näitä Suomen kauniita raviratoja ja muuta. Se on ehkä paremminkin se tarkoitus. Ei tätä voi tällä tasolla, missä mä oon, niin rahan takia kylläkään tehdä. Ja mitenkä monta henkilöä teitä on siinä kimppahevosen? 100. Okay. Niin. Milloin sä oot sitten innostunut tästä ravihommasta? Mä oon pelannut varmaan semmoinen 10 vuotta raveja, mutta suurin innostus tuli varmaan 2005-2006, kun aloin kiertää näitä ravitapahtumia ja osallistui. Meillä on tuo, nyt ollaan Vermon kaunissa maisemissa, mutta tuo Turussa Metsämäessä on myöskin rata. Ja se jotenkin lähti siitä, sitä ennen oli R-kioskilla pelailu ja nyt sitten myöhemmin itse näillä radoilla. Mutta ootko sä ollut hevosmies aikaisemmin niin kuin nuoruudessa itse? En mä ole kyllä ollut hevosmies nuoruudessa, enkä voi väittää olevani sitä tänä päivänäkään. Sivusta seuraaja. Ja meinaatko itse ikinä osallistua sitten noihin ravihommiin? Itse asiassa mä oon jo osallistunut. Nyt täytyy kaikille katsojille kertoa, että mullahan plakkarissa hiihtoratsastuksen Suomen mestaruuskisojen pronssia Joensuusta helmikuussa. Ja ehkä voiton arvoa tai pronssimitalin arvoa hieman pudotti se, että tuli vain 3 kilpailijaa. Hyvä ystäväni Jaajo Linnanmaa muuten voitti. Kerrotko vielä jotain vinkkejä semmoisille, jotka nyt haluaisi aloittaa esimerkiksi tämän raviharrastuksen ja totoamisen, niin voiko sä kertoa vähän jotain pelaamisvinkkejä? Ehdottomasti voin. Ihan aluksi mä haluan kaikille kertoa ravista innostuneille. Tervetuloa tänne paikan päälle vaan rohkeasti. Tää ei ole missään nimessä sellainen tulahdus 70-luvulta ja kaikki on vanhaa ja kulunutta ja täällä vaan istuskellaan Pilsnerin ääressä. Ei, tää on kaukana siitä. Tää on huipputunnelma. Täällä on valtavasti ihmisiä. Raviurheiluhan on muuten Suomen toiseksi seuratuin urheilulaji vielä tänä päivänäkin. Täällä on hyvää tekemistä ja vinkkinä mä antaisin varmaan sen, että tulkaa nauttimaan ja pelatkaa pienillä panoksilla. Mä ainakin koen niin, että semmoinen parin euron panos on ihan kohtuullinen. Ei tässä tarvii 1000 euroa pelata. Ei se ole niin kuin se juttu. Et pientä panosta ja tuotte vaikka vaimonne tai miehenne tänne ja syötte hyvin tuossa ja otta pari pisseä ja nautitte illasta. Siinä oikeastaan ne vinkit on.